Moikka kaikki, Usfirti Story. Mennään heti pelaamaan. Noniin, näemme pelkkää mustaa, koska meistä on tullut nyt Jiri. Miltäköhän Iriksen koti näyttää? Mä en tiedä, kysynkö mä sen kysymyksen jo, mutta joo. Odotan jotain pirteää ja värikästä. Oikeasti se on hirveä gettoloossi. Kävelemme vielä hetken ennen kuin saavumme Iiriksen kodin eteen. Iiris päästää meidät sisälle ja minulle alkaa muodostua myös naama. Hei kaverit, tää on tämmönen vähän tämmönen hippish, tämmönen vähän Tumblr, nyky-YouTube tämmönen asunto, missä YouTubeat aina kuvaa niiden juttuja, sit ne on sille UDIY. Vau, kotisi on todella suloinen vittu, ja yhtä värikäs kuin odotinkin. Aha, kiitos, täällä on vielä hieman sekaista, vaikka yritinkin järjestää paikkoja ennen kuin tulette. We all fam. Se ei ole mitään erikoista. Ainakin näkee, että täällä on elämää. Niin. Vaikka se mutsi varmaan haluu silleen. I want this place looking like Disney on ice in one minute. The chairs need to be pushed in. There cannot be any sign of living in this house. Olen varma, että äitini pitäisi sisustuksesta paitsi ehkä kaikista noista tyynyistä. Mitä sun mutsilla on tyynyjä vastaan? Ja kattokaa, meillä on tämmönen hieno kulta palkki sydän asia paska. Me ollaan 110, koska me ollaan niin goals. Joo, kaikki eivät pidä siitä, mutta huomaatte vielä, kun käytännöllisiä ne ovat. No, tyynyn tehtävä on olla tyyny, mut niin. Hei lapset, tervetuloa kotiimme. Hei, Iriksen äiti vaikuttaa aina niin hyvän tulliselta. Hänen seurassaan on heti hyvä olla. Kivaa. Antakaa, kun minä otan ostoksenne. Vien kaiken keittiön, sille väliin voisit näyttää heille hieman asuntoa kultasi. Niin. Niin, heti töihin. Juu, tietenkin seuratkaa minua. Nostan katseeni kentti, niin miksi? Me ollaan niin thirsty. Oikeesti mä en vieläkään pääse yli, miten isoksen on tehnyt tämän pelikuvan. Oh, Monishuk. Tällä kertaa emme voi katsoa toisiamme, kuten aiemmin kaupassa. Meidän on oltava varovaisia. Kauheata. Okei, mitä täältä löytyy? Me voidaan joku mennä käytävään. What's with this? Se näyttää ihan kuin se olisi niinku semmonen allas. Mut sit taas toisaalta toi lattia kiiltää niin paljon, että se heijastaa tota kuosia tosta, herra jumala. Mennään keittiöön ensin. Tämä on pieni keittiö, me se näyttää harmalta, mutta nyt siinä on väriä. Aivan yhtä värikäs kuin olohuonekin, herra jumala. Tämä on tosi hieno. Täällä on todella kaunis valaistus. Rosalia heti valaistuksen perään. Seuraava, tuolla on vesimelonia, joku tirppamuki ja sitten tuommoinen taas tuommoinen DIY-muki. Sen vuoksi juuri ihastuin tähän asuntoon. Emme malttaneet odottaa, että pystymme muuttamaan lasten kanssa. Iriksen äiti laittaa juuri tuomiamme juomia ja kaappiin. Tuo fire. Minun tekee melkein mieli alkaa tekemään ruokaa. That's so weird. En tiedä ihan siitä, mutta keittiö on kyllä viihtyisä. Nämä on kyllä silleen ihan hauskat, mutta en mä tiedä, onko ne. No okei, tämä keittiö on kyllä tosi goals. Tuolla on Ikea-kasvit ja kaikkea. Söpö. Tämä käytävä johtaa makuuhuoneisiin ja kylpyhuoneisiin. Herranjumala, teillä on monta ovea. En ole ottanut mitään näin suurta. Emme me missään palatsissa asu, mutta mahdumme kaikki kolme tänne hienosti. No ei se nyt sentään palatsi tarvi olla ollakseen suuri. Mennään Iriksen huoneeseen ensin. Tämä on minun huoneeni, herranjumala, tämä on siisti. Kuinka kaunis, en olisi kuvitellut huonettasi tällaiseksi. Minulla ei ole mitään erityistä sanottavaa huoneesta. Aika tyhmää. Miksi me ei sanottaisi jotain kivaa? Kiitos! Näkee heti, että olet käyttänyt lempivärejäsi. No joo. Mutta tuo kotoisan tunnelman. Ja noi tähdet on sairaan siistein. Näyttää varmaan yöllä tosi kivalta. Rosalia vaikuttaa skeptiseltä. Miksi? That little bitch. Kattokaa nyt, siellä on kuvia meistä. Onks mä jossain tuolla? Mä en yhtään tiedä. No tuossa on Iris, sit tuolla on Rosalia, sit tuolla on toi. Mä en muista sen nimeä, The Brown Girl. Kuka toi on? Sekin näyttää ihan siltä Brown Girl, mä en nyt muista mikä sen nimi on. Priya! Sitten mä en tiedä, onko toi joku Armin vai kuka se on. En mä tiedä, mutta se on Kentininkin kuva, miksi? She trying to steal our man! Tomaksen huone ja sitten siinä on kylpyhuone. Miksi me voidaan mennä Tomaksen huoneeseen, mutta me ei voida mennä tonne niiden vanhempien huoneeseen? Sivistyneet ihmiset kuputtavat ennen huoneeseen astumista. Anteeksi, minä olen eläin. Näillä on joku ihme avaruusteema niiden kämpässä. Olen nätisti Thomas. Miten niin? Me tullaan niinku sen huoneeseen silleen koputtamatta kuin saana parviaiseen. Ja sit sen pitää käyttäytyä nätisti. Minä kerroin, että kaverini tulevat tänne tänä iltana. No ei se silti tarkoita, että me voidaan vaan mennä huoneesta toiseen. Oi, onko hän pikkuveljesi Iiris? Kysymysmerkki. Voit kysyä asiaa myös suoraan. Minulta tiedätkös?
Mut me ei tunneta, niin me ei voida puhua sulle. Anteeksi. Miksi ton lapsen pitää olla tommonen? Minun nimeni on Thomas ja tämä on huoneeni. No, siltä näyttää. Ai hei, Anne, mitä sinulle kuuluu? Oikein hyvää entäs sinulle? Niin hyvää kuin mahdollista olosuhteisiin nähden. Mihin olosuhteisiin? Mitä sä tuolla tarkoitat? Sinä et ole muuttunut. Haha, okei, mä kysyn, mitä se tarkoittaa. Mä en tiedä, onko se hyvä juttu. Se oli hyvä juttu, koska toi mittari nousi. Elämän ylä- ja alamäkiä. Meillä kaikilla on semmoisia. Hän erosi tyttöystävästään. Sillä on tyttöystäväksi, sä oot yli 11. Mutta uskon, että hän tulee voimaan pian paremmin. Sillä on tyttöystävä. Iris, tai oli. Tämä asia ei kuulu muille. Girl! Drama. Anteeksi, mutta sinä vaihdat tyttöystävää joka kuukausi. Shade. Tiedän, että tulet pääsemään hänestä yli. Kiitos maineni pilaamisesta. Hän on... Kiitos kuitenkin kysymästä, Andy. Eipä kestä, mä oon seuraava tyttöystävä. Oletteko te kaksi edelleen yhdessä? Mitä viittua? Hän katsoo kenttiin ja tarkkaavaisesti. Se taas ei kuulu sinulle. Olinkin jo unohtanut, kuinka kiusallista oli, kun Thomas näki meidät yhdessä piknikillä ja kommentoi asiaa. Kuvittelet omiasi, Thomas, emme ole yhdessä. Thomas on silleen, aijaa. Jätä heidät rauhaan, Thomas. Jos me vaan kaikki jätetään toisemme rauhaan, eikä kukaan puhu enää kellekään. Rosa yrittää pidättää naurun puuskahdustaan. Voi vitu, Rosa. Voitko lopettaa? Voinko minäkin tulla? Voit. Mikä sinulla on? Yleensä pysyt mieluummin huoneessasi rauhassa. Hei, jos se nyt haluaa sosialisoitua, niin anna sen sosialisoitua. Eikä ole silleen, mikä sinun on? Äiti haluaa viedä minut isovanhempien luokse. En suostu menemään. Jaa. En oikein tiedä kysyä äidiltä. Mennyt katsoa sen isovanhempia, saatana. Kun olin sinun ikäisesi, en koskaan näytut viettäväni aikaa vanhempien kanssa. Ja nyt se sanoi, että mutta nyt asia on toisin, koska you know, tiedät hänet tänä kuolee joku päivä ja sit sä oot silleen, olisinpa ollut kaikki hetket heidän kanssaan. Minua se ei ainakaan pelota, osaan kyllä sopeutua tilanteeseen. Sä et tiedä nyt, millaisesta tilanteesta täällä puhutaan. En tiedä, onko se niin hyvä idea, annan sinun kysyä äidiltä. Se antaa sen kysyä, mutta se voisi olla myös antamatta. Meidän on suodattava kierros loppuun. Niin, meillä on enää kylppäri näkemättä. Näillä on kyllä kiva tää avaruusteema. Fiilaan sitä erittäin paljon. Kyllä, huoneemme. Miksi tämä näyttää täältä? Onko sekin joku DIY-juttu? Oi, kylpoamme on tyylikäs. Ai, sitäkö se on? Mutta se on hieman likainen. Ja se on, ei se ole! Ei ole, se on vain vanha äitini osti sen kirpputorilta. Osti kylpoamme kirpputorilta. Minä pidän huoneen tunnelmasta ja kaikista näistä kasveista. Niin, se on kiva, kun kylppärissä on kasveista. Se on jotenkin junglemainen. Todella omituista. Minusta ainakin tuntuu, että olisin ulkosuihkussa. Ja ihmisiä on kaikenlaisia. Haha, no ei, olen jo tottunut tähän kaikussa asuttelun. Pidämme huolta kasveista, vuorotellen äitini ja veljeni kanssa. Sanoisin, että teemme aika hyvää työtä. No, kunhan ne pysyy hengissä, niin se on hyvää työtä. Noin laatut on cool. Koko kämppä on cool. Mihin meidän pitäisi mennä olohuoneeseenko? Kotisi on todella nätti. Äläs nyt, kierros siellä vielä ohi. Ai, onko teillä piha? Uima-allas. On semmonen kuin vielä olisi. Ei, mutta se on jotain aika hienoa kuitenkin. Seuratkaa minua, herranjumala, mihin se vie meidät. Vie meidät terassille. Kuten näette, olemme sisustaneet pienen terassimme. Cool. Vau, kuinka upea, tekee ihan mieli jäädä tänne istumaan. No jäädään. Todellakin tämä on jopa romanttinen... mikä hänelle tuli? Jos pidät tätä romanttisen otapa, kun näet salaisen puutarhan... Ai, salaisen puutarhan ei ole enää niin salainen. Minkä? Salaisen puutarhan? Se on täällä, tulkaa. Se ei ole enää salainen, jos sä näytät meille. Mut mennään nyt. Tadaa! Oho. Niillä on ihan saatanan iso piha. Oho, tämä romanttisen puutarhan ei kai voi ollakaan. Voitko lopettaa tosta puhumisen? Kuinka suloinen? Agentti vain. Onko tämä yksityinen puutarha? Yksityinen. Ei, kaikki rakennukset osakkaat voivat nauttia puutarhasta. Pariskunta, joka asui asunnossa ennen meitä, istutti kaikki kukat ja hankki puutarhakeinun. Kivaa. Siellä on jonkun pallokin. Tekee ihan mieli hypätä rakkaansa kaulaan, eikö? Miksi nämä puhuu tästä koko ajan? Eikä hän ala vihelemään samalla tavalla kuin Aleksi. Rosalia, you little shit. Missä muut muuten ovat? Kaikki varmasti saapuvat. Pian menneekö takaisin olohuoneeseen? Miksi tuossa menisimme, kun meillä on tällainen mesta? Nyt kun olette nähneet koko kodin, voimme alkaa... Ai, miten me voidaan alkaa? Iris! Iriksen äidin ääni kuuluu keittiöstä. Niin, äiti. Luulen, että joku soitti juuri ovikelloa. No, miten mä en kuullut sitä? Ahaa, hän kiirehtii avaamaan. Hei kaikki! Hei, Priya! Anne, toivon, että olisit täällä. Minäkö, miksi? Törmäsin Violetten kaupungilla ja tulee selitä sinulle.
Hän avautuu meille, tämä on helvetin siistiä, kaverit. Mitä? Mitä menettä? Ei kuulu sulle, tämä on yksityisasia. Emme viivi pitkään, ei hätää, Anne tulisi kanssani, olen niin kiltti. Äläs nyt muttittelen, vaan mene. Priya vie minut ovesta ulos Iriksen ja muiden tuijottaessa tyrmistyneinä. Priya, mitä meneillään, miksi me ollaan puistossa? Violet ei halua enää tulla, ai miksei. En ole yhtään yllättynyt, ai ei. Mikä sitä siltä, että... Hän on liian ujo. Ilmeisesti Kim peruutti viime hetkellä ja Violet ei halua tulla ilman häntä. What are they, lesbians? Miksi sinä hait minut? Violet pitää sinusta ja uskon, että jos pyydämme molemmat, hän suostuu tulemaan, siten hän uskaltaisi hieman ulos mukavuusalueeltaan. Mitä ajattelit tehdä? Emme kai voi vaan mennä hänen kotiinsa ja pakottaa häntä tulemaan ulos. En edes tiedä, missä hän asuu. Hän tietää. Jos meillä on tuuria, hän ei ole vielä ehtinyt kotiin asti, tulee mennään kävelemään kaupungille. Mitä? Siis me mennään vaan kaupungille. Esimerkiksi katsotaan tätä siluettiin, niin tämä kaupunki on ihan helvetin liian iso, vaikka meidän niin kuin, tämä kaupungin osa ei nyt ole niin iso. Mutta ei nyt voida vaan niinku... Se on niin kaukaa haettua mennä kävelee jonnekin vaan ympärin silleen, ehkä se on jossain täällä. Mennään nyt sitten. Tästä ei ole mitään hyötyä, hän on varmasti mennyt jo kotiin. Etsitään vielä hetki. No etsitään. Täällähän sinä olet kaupoilla. Tulitteko etsimään minua? Tultiin. Tulimme. Olisi sääli, jos jäisit paitsi hauskanpidosta vielä. Niin, tule meidän kanssamme pitämään hauskaa. Tiedätte kyllä, että tunne oloni kovin rennoksi tuon tyyppisissä tapahtumissa. Itkeekö se, herra Jumala? Tulithan siinä silloinkin, kun olimme yötä Melonin luona. Iris auttaa... Ei kun saattaa suuttua, jos se tulee. No toi nyt varmasti auttaakin asiaa. Olisimme niin iloisia, jos tulisit. Aa, ehkä. Niin, mutta tämä ei ole sama asia. Ai jaa. Tällä kertaa paikalla on liikaa kutsuvieraita. Ahaa. Onko sinulla agorafobia? Ei, minä vain. Olet ujo, mutta eikö nyt olisi hyvä mahdollisuus yrittää rajoja? Tunnet kaikki, jotka ovat paikalla. Eikä kukaan kutsutuista ole ilkeä. Niin. Tiedän. Mut! Te ette varmaan ymmärrä, ja se nyt varmaan välttämättä joudu siitä, että no ehkä se myös johtuu siitä, että se on ujo, mutta se voi myös johtua siitä, että se on introvertti, tai sitten sillä on sosiaalisten tilanteiden ahdistus, mikä se nyt onkaan. Etkä ole yksinkin, me ei ole ainut ystäväsi, mekin olemme paikalla, sekä Aleksi. Mistä? Hän oli ihan vakuuttunut. Tule nyt, sinä olet enää vastalauseita. Sen vastalause on se, että sen persoonallisuus ei anna periksi. Hyvä on, mutta tän ajoja viipyä liian myöhään. Kukaan ei pakota siihen, mennään. Saat nähdä, että illasta tulee hauska. Me pelataan jotain Cards Against Humanity siellä ja sit Violet järkyttyy niin paljon. Lähdemme takaisin Iriksen kotia kohti. Ovatkohan muutkin jo saapuneet? Sit siellä onkin... Miten sinne pääsee? Pitääks me jäämme bussilla vai... Pitääks me mennä puistoon? Joilemme jälleen puiston läpi. Ah, ove on auki, joten pystymme menemään sisälle osoittamatta ovikelloa. Damn girl, you American or what? Oho, voimme kävellä sisään noin vain. Meillä päin ei olisi mahdollista jättää ovea auki tällä tavalla. No, ne onkin vähän hullui. Mutta missä Iris ja muut ovat? Ehkä ovat kiertämässä taloa. Mennään katsomaan. No, se oli tuolla puutarhassa. Katsokaa, mitä puutarhassa tapahtuu. Voi, mitä helkkari siellä tapahtuu. Aha, niillä on teillä jotkut orkiat. Jotkut ovat nauttimassa auringosta. Vilkaisin nopeasti kenttiin ennen kuin tervehdin kaikkia. Puutarha on upea! Priya on ihan shook. Niin, se on todella kaunis nyt alat piirtämään täällä. Että tosiaan saaneet esittele kierrosta, jatketaan Iriksen etsimistä. Hän näyttää teille kotiaan paremmin kuin minä. Aha. Seuraamme sinua Instagramissa ja Twitterissä. Kai meidän on pakko mennä keittiön kautta. Vaikka täällä ei olekaan sit mitään, niin mennään sit Iriksen huoneeseen. No jaa. Tomas, me tullaan taas koputtamatta sisään, mutta sä et olekaan enää täällä. Näyttäisi siltä, että Iris on esittämässä kotiaan viimeisenä saapuneille. Jotka on. Täällähän te olette. Aha. Olemme huolissamme Kenttinin kanssa, emme ymmärtäneet, mihin te oikein menitte Kenttinin kanssa. Tämä alkaa hyvin! Rentouduan, ei kukaan arvaa mitään. Menimme hakemaan Violetten. Eksytkö sinäkin? Hän ei eksynyt, hän ei halunnut tulla. Hän tarvitsee vain apua ostosten kantamisessa. Sitä puheen ollen voisimme pian siirtyä keittiöön. Ai, jommako kokata, oi kauhea, mikä katastrofi. No juu, ajattelin, että olisi helpointa, jos valmistaisimme kaiken yhdessä. No, älä huolehdi, autamme kyllä. Minä en auta, minä olen huono. Minä pilaan kaiken. Niin, ja on mukava tehdä ruokaa. Ei oo, puhu vaan omasta puolestasi, Lysander. Voitte nauttia puutarhasta sillä välin, kun näytän asuntoa Violettelle ja Priyalle. Mä voi jumalauta, kun se kaikille pitää näyttää erikseen. Mut mikä siinä? Pitääks meidän mennä keittiöön sitten?
pitääkö meidän mennä vai sanoksi, että menkää puutarhaan? Ei, mä oon niin huono muistamaan. Voitte nauttia puutarhasta. Puutarhassa alkaa olla paljon porukkaa, niin herra jumala, Ande, H&M, tule tänne, meidän on puhuttava mistä? Tule nyt vain, hei! He ovat molemmat käsivarrastani kiinni ja vievät minut sisälle. Mä just tulin ulos, voitteko te antaa mun olla? Ja miten ne vie mut sisälle, kun mun pitää itse kävellä sisälle? Mennäänkö mä sit Iiriksen huoneeseen, kun meidän pitää olla niin salamyhkeä? No, ei. Kylppäriin? Ei. Keittiökö? Mä nyt uskon, että Tomaksen huoneeseen kuitenkaan me mennään. Pelkään jo, mitä ajatte sanoa minulle. Täällä alkaa olemaan aika kuumat paikat. Kuulin, että teidän on vaikeuksia pysyä kaukana toisistanne. Mitä täällä tapahtuu? Ei pidä paikkaansa. Rosalia taas liioittelee asioita. Uskotko, että pystytte pitämään asian salassa? Emme me mitään eläimiä ole. Miten tämä nyt liittyy jotenkin eläimiin? Ei siltä kyllä vaikuttanut. Nyt riittää, te puhutte tästä koko ajan, joten kaikki saavat pian tietää teidän takianne. Hyvä on, mutta te tuutaan toisenne koko ajan. Se on epäilyttävää, mistä oikein puuten on ehtinyt katsoa vähän ketään, koska te hyökkäsitte kimppuun ennen kuin ehdin tekemään yhtään mitään. Hän ainakin katsoi sinua, usko pois. Huomasit asian vain, koska tiedät meistä, en usko, että muut hoksaavat mitään. Minä ainakin hoksasin, koska sinä tiedät, höpsö. Vaihdan puheenaihetta, koska he molemmat alkavat ärsyttämään minua. Oho, en nähnyt enää Thomasia, lähtiköhän lopulta äitinsä kanssa. Juu, hän on hieman omintuinen. Mitä vit? Hän on erilainen kuin muut ikäisensä, siinä kaikki. Minä pidän hänestä. Niin onkin, tunnen onni vaivautuneeksi hänen seurassaan. What the fuck? Minä sanoin, että minä pidän hänestä. Luulen, että hänkin pitää sinusta. Hän kysyy minulta välillä kuulumisesi. Creep. Iiris, niin me nähdään, että sinun saapuvan. Nonni, nyt sekin tietää. Mitä me voisimme nyt tehdä? No varmaan paljastaa mun kaikki salaisuudet. Tulkaa olohuoneeseen, jaetaan tehtävät. Kuiska, siis mitkä tehtävät? Kohtaan olkapäätin ja lähden seuraamaan Iiristä. Ruoanlaatto tehtävät. Ovatko kaikki täällä? Etkö pitää nimen huudon? Joo, tää on opettajan tunti. Mutta on tärkeää, että kaikki tietävät mitä tehdä. No kai sä nyt osaat nähdä sun kavereista, ketkä on siellä ja ketkä ei. Älä stressaa, Iiris, kaikki tulee sujumaan hyvin. Joten olin sanomassa. Ding dong! Krista Siegfrieds on tulossa. Se on Amber Sale. Pahus. Ei kun se on Capucine. Et tule koskaan onnistumaan. Kuulen Rosan tirskahtavan takanani. Älkää liikkuko, tulen kohta takaisin. Hän kiirehtii avaamaan oven. Ilmeisesti aiemme pelata narunvetoa. Narunvetoa? Onko tuo vitsi? Mä en nyt tiedä siitä. Parempikin, tai minä lähden hyvin äkkiä. No ei sano pakko pelaa. Älkää olko naurattavia, olemme melkein aikuisia. Ehkä voisimme pistää hieman musiikkia ja pistää jalalla koreaksi. Ja tanssia, se olisi hienoa. Ei todellakaan, hänen mielestään mikään oli hienoa. Violet on silleen, kaikki vaan huutaa. Violet sitä näkee, että hän alkaa hermoilemaan. En pysty kuvittelemaan häntä irrottelemassa tanssilattialla. No, ehkä sen pitää ottaa vähän diskojuiseen, niin sit sillä lähtee. Älä huolehdi, kukaan ei pakota sinua tekemään mitään, mitä et halua. Hän nyökkää, mutta ei näytä vieläkään vakuuttuneelta. Luulen, että Iiris haluaa vain, että meillä on hauskaa, ei siis tarvitse kuvitella epätodennäköisiä aktiviteetteja. Voin hyvin uskoa, että tanssiminen on sinusta epätodennäköinen aktiviteetti. Mitä oikein vihjailet? Miksi kaikki vaan tappelee? Hei, coverit! Aivan kaikki muut olivat kyllä paikalla, paitsi Melody, no mä jo mietin. Anteeksi, että olen myöhässä. Onneksi ei tullut ketään tyhmää. Ei se mitään, saavut juuri oikeaan aikaan. Eli ajattelin jakaa meidät kahteen ryhmään. Yksi ryhmä valmistaa ruoan ja toinen keksi jotain yhteistä tekemistä. Onko sulla pleikkari tai Nintendo Wii? Yritätkö siis sanoa, että et valmistanut yhtään mitään? No, joo. Mutta on kiva valmistaa ruokaa yhdessä, eikö? No joo, siinä se onkin se ainoa hyvä juttu, että sitä tehdään ja sentään sitten yhdessä. Mutta ruoan valmistaminen ei ole kivaa. Tai niinku, you know. Se tulee ihan helvetisti tiskiin ja kaikkea. Juu, Iiris on oikeassa, on kivempi, jos kaikki osallistuvat. Niin, koska tarvitsee tehdä kaikkea yksin. Iiris raukka, jonkun on tuettava häntä. Ei ole helppoa saada asiaansa sanottua kaikkien näiden kovapäisten kanssa. Okei, kuka haluaa miettiä aktiviteetteja? Nostan heti käteni ylös. En todellakaan aio jäädä keittiöön. Mä olisin luullut, että mä saan päättää, että mihin mä meen, koska Kentin oli silleen, että jee, mä haluun, tai niinku tekee mieli alkaa kokkaamaan, niin mä oletin, että mä voin, että Kentti menee sitten varmasti sinne, niin sitten mä voin valkkaa, että meneekö mä keittiöön, niin mä haluan olla Kentin kanssa. Minä myös, että tiedän, mitä tapahtuu, jos minä alan kokkaamaan. Samoin haluan mieluummin päättää, mitä teemme.
Minä jään mieluummin valmistamaan ruokaa. Niin minäkin, no yllättäen. Melodikin haluaa olla kokki, taloudenhoitaja ja kokki. Minäkin jään mielelläni osallistumaan ruoanlaittoon. Minä en mene mieluummin pitämään hauskaa tyttökavereiden kanssa. Hän laittaa kätensä minun ja Rosalian olkapäille. Girl. Okei, minä jään keittiön ihan myös sitä varten, että voin näyttää, missä kaikki tarvittava on. Kundit, jäättekö minun seuraani? Me vai? Just te. Niin, juuri te. He eivät vaikuta kovin ilahtuneita. No toi Kentti halusi just tehdä ruokaa. Joo, sitten minä ja Violet menemme myös päättämään aktiviteeteista. Oh my god. Violetkaan ei ole kovin innokas. Ryhmä jakautuu kahtia. Meillä on nyt pieni kaksin jako tässä meidän ystävyyspiirissä. Mitäköhän tekemistä voisimme järjestää? Ai, meidän pitää kävellä, että me voidaan keksiä jotain tekemistä. Mennään katsomaan, miten keittiössä sujuu. Täällä ei ole ketään muuta kuin pari tomaattia. Meillä tulee hyvät ateriat tonne. No mitä voisimme tehdä? Pelataan jotain lautapeliä. Pelataan arvaa laulupeliä. Voisimme vaan jutella rauhassa keskenämme. Lautapelit on se juttu. Juu, kuulostaa hyvältä. Jaas, mä oon paras. Eikä, olkaa niin kieltä ja mä tunnen tänne kuolemaan tylsyyteen. Mitä vika on lautapeleissä? Fam, sä oot vaan huono. Olen samaa mieltä, minua haukututtaa jo nyt jo. Mitä ette vain tiedä hyvän päälle. Niin. Minä ja Aleksi, ei kun Armin näytetään teille taivaan merkit. Mitäs pelaisimme, totuutta vai tehtävää? Ei. Rosa, ei ole totta, hän kuulostaa ihan Leilalta. Se olisi hauskaa. No, niin varmasti olisikin. Kun ne on tollasii, going all out. En ole sitä vastaan, mutta en ole varma tykkäisivätkö Lysander ja Castiel ideasta. Niinpä. Voimme päättää sitä yhdessä myöhemmin, kun kaikki ovat juhlatunnelmassa ja rentoja. Toisin sanoen, kun kaikki on vähän huppelissa. Oikeassa, olet ensin tehtävä jotain, mikä saa kaikki rentoutumaan. Miksi me palaisi lapsuuteen ja pelaisi hippaa? Hippaa, Aleksi, for real. Hippaa, oletko tosissasi, kaikki on shook. Miksei saman tien sitten, että pojat ovat ottavat tyttöjä kiinni? Oh, Rosa feministi tulee esiin. Se on myös hyvä idea, mutta jotkut yrittävät hyödyntää tilanteen. Nyt se vihjailee jostain seksuaalisesta ahdistelusta. No niin, taas hän aloittaa katsomaan silmiin siristäen. Mutta ihan oikeasti, ettekö pidä ideasta? No ei pidetä ideasta, hippo on ihan perseestä. Nyt se on hieman alkeellinen peli. Siinä on oikeastaan sääntö, joten se menee helposti sekoiluksi. Ja pitääkö olla sääntöjä? Onko säännöt, mikä sinua häiritsee? Minä en koskaan pitänyt sitä pelistä, koska minua stressaa, kun minua seurataan. Leikin paljon mieluummin nukeilla. Ei ehkä leikitä niillä nyt tänään. Haha! Paitsi jos me pelataan Simsi. Voidaan pelaa kaikki yhdessä. Voisimme tietenkin kysyä Iirikseltä, jos hänellä olisi vanhoja nukkeja ja kuvata kauhuelokuvan. Tuo on ehkä hieman kaukaa haettua. No ei joo, se oli vain vitsi. Mutta tietysti se oli vain vitsi. Meillä on kompromissi, pelataan piilossa. Se on aivan sama asia. Varsinkin jos me pelataan pimeällä, niin se sille murhaaja tulee. Eikö sinulla ollut lapsetta lainkaan vai hä? Ei se ole yhtään sama asia. Joo, minä ainakin pelaan piilosta mieluummin kuin hippaan, se vaatii enemmän oveluutta. Että ole tosissaan, ne pelataan vaan Overwatchia. Minusta se on hauskaa, minä en pidä sitä yhtään. En tiedä mitä ajatella. Kai se on ihan hauskaa, I guess. Kiitos, aloin jo miettimään, että te ette halua pitää hauskaa tänä iltana. Te olette ehdottaneet vasta niinku pari asiaa, meillä on niin paljon muutakin tekemistä, mitä me voidaan tehdä. Ei ole todellista, minkä ikäisiä te oikein olette? Mä en tiedä, tai me ollaan kai jotain, tai me ollaan lukiolaisia. Niin kai me ollaan jotain 15-18. Niin mitä pahaa siinä, jos me pelataan piilosta? Me ollaan silti vielä lapsia. Minusta se voi olla hyvä idea, mutta en ole ihan varma. Emme tule ikinä etenemään teidän kanssanne. Hän on vähän triggered. Mietitte asiaa liikaa. Meillä on niin koko päivä aikaa, niin kai me nyt voidaan keksiä montaa eri tekemistä. Niinpä kovillaan edessä, jos se ei suju, voimme vaihtaa leikkiä. Leikkiä. Puhut edelleen leikeistä. Rosa puhuisi mieluummin meikeistä. Rosa, etkö enää luota minuun? Onko se joskus luottanut vai? Turha yrittää verrata. Haha, minusta kylläkin tuntuu, että olet jo puoliksi myöntynyt. Kokeillaan ainakin, ei meillä ole mitään menetettävää. No ei, kuiskaa paitsi ehkä ylpeytemme. Ei kukaan saa tietää, menemme lopulta kaikki pelaamaan piilosta. Mä en voi oikeasti ymmärtää, että parhaan juttu mitä näin keksiä on keksiä piilosta. Ehdotatte menemme kertomaan ideastamme muille. Haluan nähdä tiettyjen henkilöiden reaktion. Anteeksi, mutta minusta se on väärin. Emme me tarvitse sitä. Puhuksen jostain piippurista. Rentoudu vähän, olet rasittava.
En näe siinä ongelmaa, jos kaikki pysyvät kohtuudessa. Ei ole syytä ottaa asiaa tuolla tavalla. Äitini sanoi, että se on ok. Me valmistamme tätä joskus perheillallista varten. Se rentouttaa tunnelmaa siinä kaikki eyeballia. Hän kuului minun olemassa samaa mieltä kanssa, niin menen mieluummin muiden seuraan. Hän kääntyy nopeasti kannoilla lähteekseen huoneesta ja törmää muuhun. Ai! Ja törmää minun nonni! Anteeksi. Hän kiertää minut ja kiirehtii pois huoneesta. Mitä täällä tapahtuu? Ne niin sale haluaa alkoholia. Minusta on aika selvää. Tutkin keittiötä katseellani. Nätellä se koitte juuri kulhoisilta ja kästelin ja iriksen leikellessä hedelmiä ja sekä lyseleri, mitä tässä yhtä mehoista marvasin. Se katseni osuu rommipulloon. Mähän sanoin, että juodaan alkoholia. Valmistatko, että kokteille? Haluatteko juoda alkoholia? Teette boolia! Hyvin huomattu sokea. Kys, kästiel, kys! Häritseekö se sinua, Ande? Ei, en oikeastaan ole koskaan maistanut, jos totta puhutaan. Niin paljon viettu, mutta samassa asunnossa minä kohta sulan. Vaikka kästiel pilkkaakin, hänellä on vaikeuksia peittää hyvää tuultaan. Se on mukava vaihtelu. Ja mikä melodille tuli? Hän on absolutisti. Luulet tähän pelkääminen olevan humalassa. No kästiel voisikin olla humalassa. Minusta hänen reaktionsa on hieman liioittelua. Humalassa. No ei välttämättä, jos sillä on joku traumaattinen kokemus, johon liittyy alkoholi tai alkoholisoituneet ihmiset. Humalassa. Niin sit sille saattaa tulla joku semmonen PTS. Juttu, että kun te olette vaan silleen, jee, alkoholi, niin sit se on silleen, jaiks. Niin emme tarkoita mitään pahaa, haluamme vain pitää hieman hauskaa. Humalassa. Voimme kyllä pitää hauskaa ilman alkoholiakin, mutta minusta hänen tuomitsemisensa on hieman hätäistä. No se on totta, paitsi jos sanoit, että niitä posttraumaattisia asioita tekee melkein pahaa myöntää tämä, mutta olen samaa mieltä kästelin kanssa. Hän näe, nyt näet kyllä unta, eikö nyt näen kyllä unta. Ja minä en osaa lukea. Hänen on hieman rentouttava. Kenellekään meistä ei ole aikomusta juoda liikaa. Mä en tiedä teistä, mutta mä ajattelin olla ihan humalassa. Kohotan olkapäätin, ei ole koskaan ollut juhlissa, joissa on alkoholia, mutta jos kaikki pitävät huolen omista rajoistaan, en usko, että siinä on mitään ongelmaa. Tulin vain kertomaan teille, että päätimme pelata piilasta. Tosi hauskaa tittene. Se ei ollut vitsi, ajattelin, että se olisi ollut hauskaa. En ole varma, onko se kovin hyvä idea. Mitä helkkaria? Ai. Niin kuin meidän pitää niinku slaida näiden kaikkien asuntoihin koloihin. Mikä hänelle tuli, että Iris olisi ensimmäinen, joka hyväksyisi idean? Mietin ainakin asia, Iris, se voi oikeastaan olla ihan hauskaa. Ai niinkö, tuo oli uutta. Yritän kuvitella sinua piileskelmässä puutarhana pensassa. Ihan oikeasti yritän tosissani, mutta mielikuva ei suostu muodostumaan. Niin, pakko mieltä on yllättävää kuulla tuota sinulta, Lysander. Kästiä tuottaa Lysanderia silmiin. Mitäkö hän miettii? Ei voi tehdä pahaa palata ajoittain lapsuuteen. Niin, koska nykyään pitää aikuistua jo iässä 12. En vain halua, että sotkimme paikkoja liikaa. Emme me ole mitään raakalaisia, lupemme olla varovaisia. Varovaisia raakalaisia. Iris on vähän stressed out. Ja vaan aloitamme, kun olemme saaneet boolin valmiiksi. Okei, mutta meidän pitää sitten pelata tätä niin humalassa, että siitä ei tule kyllä yhtään mitään. Missä kenttä? No, eiköhän ollut tarkoitus auttaa teitä keittiössä. En tiedä, hän katosi muutama minuutti sitten, eikä sanonut, minne hän oli menossa. Se selkeästi haluaa pelaa jo nyt piilosta. Varmaankin, koska hän ei halunnut kertoa meille jokaista mehevää yksityiskohtaa. Mutta mistä sinä oikein puhut? Hän on joko vessassa tai sitten hän taas kinnasteli kästelin kanssa. Parempi kuitenkin mennä katsomaan hänelle. Kertomaan hänen suunnitelmistamme. Okei, jätän teidät valmistamaan boolia. Nähdään myöhemmin olohuoneessa. Tehdään niin. Suuri keskustelu. Nähdään myöhemmin olohuoneessa. Niinku me mentäis jonnekin rakennukseen A ja sit noin jää rakennukseen C. Ja sit meidän pitäis tavata rakennuksessa B. Niinku haluamme olla samassa talossa. Knock knock. Täällähän sinä olet. Ovi auki. Juu, tulin laittamaan pilonitsin uudelleen. Se häiritsi minua ja meinasi tippua. Oletko kunnossa, että hän satuttanut itseäsi? Sä sanoit, että tuli korjaamaan piilolinssiä. Miten sä olis nyt satuttanut itsensä? Eli sitten piilolinssi jotenkin meni jotenkin paskasti ja sitten se silmä olisi voinut yli räjähtää ja se sokeutuisi, mutta niin. Ei ole kiva nähdä sinun pistävän itsesi kärsimään tuolla tavalla. Miten se kärsii? Silmälaisten kanssa sinulla ei olisi tuota ongelmaa. Ja mä nyt tiedän, haluaisin mä bitchaa sille silmälaseista, mutta sitten taas toisaalta se voisi olla silleen, että käytä vaan silmälaseja, se on ihan ok. Varsinkin jos ne kuulit silmää, mistä ei edes näe sen silmiä. Niin joo. Mä sanoin, että ei ole kiva nähdä sitä satuttamassa. Mitä oikein se, että ei se niin kamaa ole? No olisi se nyt pitänyt tietää, mä vaan ajattelin olla nice. Tämä ei ole ensimmäinen kerta, kun sinulla on ongelmia piilolinssien kanssa ja kaikki sen vain sen takia, koska et halua käyttää silmälaseja. Nyt on jo silleen, stop bitching at me. Sinun ei pitäisi asettaa muiden mielipiteitä oman terveytesi edelle. Ymmärrän, mitä yrität sanoa. Mutta se ei halua niitä.
Mutta pidän pilvilinssejä varsinkin itseni vuoksi, ne sopivat mielestäni minulle paljon paremmin. No to be honest, mäkin haluaisin mieluummin piilolinssit, mut mä en tykkää siitä ideasta, että mun pitäisi tökkiä itteeni niinku silmään jollain jutuilla, silleen no thanks. Tuota tulin hakemaan sinut, koska päätimme mitä aktiviteetteja tulemme tekemään. Humalassa! Jota toi... Mä olisin, ota toi virne kasvata, mutta se nyt... Nyt se otti pahemman virneen. Pitäisikö minun pelätä? Miksi se on silleen, että leitäisimme jotain seksileikkejä? Ei leikitä. Sovimme pelaamaan piilosta. Nyt on silleen, are you fucking kidding me? Nyt se on ihan shook. Hän ei tule pitämään tästä, se on aivan varma. Miksi ne? Oho. Kaikki on noin, niinku, se on vaan piilosta! Niinku, haloo! Niin, piilosta. Miksi se päisävä oli ihan hauska? Joo, no se uskoi, että hänkin olisi heti mukana. Miksi katsot minua noin? Me voidaan mennä samaan piiloon, jos me voidaan tyyliin tehdä siellä asioita. Vastauksesi vain yllättää minua hieman. Luulen, ettei se olisi sinun juttusi. Tai siis, hän on niin suloinen, että voin olla kuvittelematta häntä. Humalassa. Mitä? En voinut olla ottamatta kauluksista kiinni ja suutelmasta häntä vaivi. Voi vittu. No huomaan, että sinäkin pidät ideasta. Herran jumala, miksi... Nää borderline seksuaaliso on hippaa, mitä? En tiedä, miten en voisi pitää siitä. Mitä? What? No siirrytään muiden seuraan, äkkiä pois. Okei, mennään. Pois. Tämä on nyt minulle vähän liikaa, niinku... Sos! En ymmärrä miksi, mitä tää tapahtuu. Luulen, että jokainen voi tehdä mitä haluaa. No niin, hän ne voi. Olen varma, että hän puhuu edelleen siitä boolista. Parempi olla sekaantumatta asiaa. Olen varma, että hän puhuu edelleen siitä boolista. Haluan itsekin sanoa jotain. Haluan sanoa jotain, koska olen... Humalassa. Opinionated woman. Onko jokin hätänätytsyt? Ei mikään. En vain ymmärrä sitä, että muut aikovat juoda alkoholia. Melody, please. Sinun ei pitäisi pelätä. He tietävät, mitä tekevät. Ainakin luulen niin. Herra jumala, jos tääkin on sille ihan chill asian kanssa, niin miksi sä oot noin triggered? Paitsi jos tietenkin sulla on niitä PTS-juttuja. Alkoholia? Toiko joku olutta? No tietysti pitää olla heti olutta, kun alkoholista on puhe. Ei, Iiris halusi tehdä boolia. Ai, siistiä. Okei. Melody lähtee paikata vaikuttajan turhaa tuolta. Hei, mä halusin sanoa jotain. Mitä? Booli on hyvä. Mun on nyt puhuttava Melodille ja siitä, miksi se on niin triggered. Sekin nyt varmaan meni kyllä puoleisen. Ei mennytkään. Oho. Kaikki riippuu alueen rajoista, jos koko asuntoon alueen lupaan sinulle, ettei tule... Ettei kukaan tule ikinä löytämään minua. Miten niin? Pystytkö sä muokkautua tyljoskuks huonekaluks? Mahtavaa. Noin, miksi Rosalian tulee? Tukahdutan nauruni pirskahdukseni. Miksi? Rosa on niin hauska, kun häntä ei kiinnosta jokin asia. Okei, sulla on jännät naurunaiheet, mut juu. Kaikki eivät vaikuta kovin ilahtuneita piiloleikistä. Se ei ole oikein Rosan juttu. Hän on niin aikuinen nainen, tiedät hän. Kaikki ovat kerääntyneet tänne ja nyt leikitään. Tytöt liittyvät pian seuraamaan ja Aleksi ottaa tilanteen haltuun. Hieno nyt, kun kaikki ovat tällä ryhdytään tosi toimiin. Jos sitä voi kutsua tosi toimiksi. Huono tulisuus on kiellettävä tästä hetkestä lähtien, Rosa. Aivan aluksi on päätettävä, kuka laskee ja etsii muut. Minä en ainakaan. Minulla on kymysys, niin... Voimmeko piiloutua koko asuntovelatkon makuuhuoneet pois suljettua aluetta? Musta tuntuu, että sen vanhempien makuuhuone on poistettu aluetta, mutta muuten saa mennä mihin haluaa. Ei mennä mielellään makuuhuoneisiin. Okei, miksi ei? Minullakin on kysymys. Kymysys. Arke, me pääsi ikinä aloittamaan. Onko piiloutua jonkun kanssa? Siis samaan piilopaikkaan. Boy. Teidän on vaan tarjotus mennä piiloon. Ihan sama, vaikka menette kaikki samaan piiloon, se olisi vaan silloin huono idea, koska jos se löytää yhden, se löytää kaikki muut. No miksi ei, mutta se vaan helpottaisi etsijän työtä, on sinun asia päättää, onko piilopaikka tarpeeksi hyvä. Niin. No niin, päätetään, kenen on etsittävä. Eikö sen pitäisi olla ryhmän nuorimman? Mistä vetoo, että mä oon se? Eikö olisi kivempi arpoa etsiä, ja etsijöitä pitäisi olla vähintään kaksi, ja oli hauskaa etsiä yksin. Mun mielestä se on oikeastaan... Se on kyllä kivempaa etsiä jonkun kanssa. Et kai se on ok. Okei. Niin, se olisi varmaan myöskin parempi, koska tää nyt varmaan on niin monta piilopaikkaa, niin... Okei, kiviopadissaakset häviävät kohtaavat aina toisensa. Okei, aloitetaan. Pelaan ensimmäisenä Priian kanssa. Lasken kolmeen ja valitsen... Kiven. Ei, mutta on Priia, niin sit se sale ottaa jonkun paperin tyyliin. Mä otan sakset Priia vastaan. Sakset, myös aloitetaan alusta! 1, 2, 3. Mitäköhän tää meinaa?
Ehkä se olettaa, että mä otan kiveni sitä paperiin. Mut... Paperi. Nonni. Siis toi oli ihan tyhmää, jos mun... Ei, miksi mä ylianalysoin ton? Koska mun olisi silti kannattanut ottaa paperi, koska ei se voittaa kiveä. Jes, mä voitin, niin mun ei tarvi etsiä. Ei pahan harvemmin sitä, että häviän tässä pelissä. Olen melko tyytyväinen piirroidun mieluummin kuin etsin muita. Jep. Odotan, että muut saavat pelattua. Viimeiseksi jäävät Melody ja Iris. Voi pahus, Melody ei näytä kovin ilahtuneelta saamastaan roolista. Ei kyllä Iriskään. Tämä peli ei tosiaan miellytä häntä. Se on sääli, sillä oli jo tarpeeksi kiltti kutsuakseen kaikki. Iris, oletko varma, että kaikki on hyvin? Juu, älä huolehdi, Ande, minä tapaan teidät kaikki. Tästä tulee murhamysteeri. Ehdotan, että laskette sataa, joten meillä on enemmän aikaa piiloutua, mutta ei liikaa. Iris ja Melody alkavat laskemaan huokaisten. Kaikki alkavat juoksemaan eri suuntiin. Täysin peliistunnon valtaavana juoksen itsekin etsimään piilopaikkaa. Pitäisikö meidän mennä Kenttinin kanssa samaan piiloon? Oho, olohuone on kuin myrskyn jäljiltä. Eihän tänne edes voi mennä minnekään piiloon. Mutta kukaan ei ota tietämään, mihin piiloutua. Tämä ei ole paras paikka, parempi etsiä muualta. Kuten Kenttinin housuista. Hei, tähän voisi olla hyvä piilo. Minä täytyy vain varmistaa, voinko. Mitä sinä täällä teet? Mitä luulet, nerovatti? Tämä on minun aluettani, tyttönen, mene etsimään muualta. Mielelläni. Tämä peli pakottaa mut menemään Kenttinin kanssa samaan piiloon. Tai niin, makuuhuoneisiin ei saanut mennä. Turha jäädä tänne, on vaan makuuhuoneen lähettyvillä ja Iris hän kielsi meistä piiloutumasta niihin. Kylpäristä ei sanottu mitään. Mitä jos piiloutuisin kylpyammeeseen? Kentin on jo siellä lähestynyt ammetta empien. Oho, kauhistus Violet on käpertynyt ammeen pohjalle. Mä oikeasti kävelin tämän asunnon läpi 15 kertaa. No nyt oikeasti 15 kertaa. Mutta varmaan lähemmäs 5 kertaa mä niin menin tämän koko asunnon ympäri ennen kuin tää oli silleen, hei, tännehän voi mennä. Säkätit minut, en odottanut löytäväni ketään täältä. Minä jään tänne, minusta tämä on hyvä piilopaikka. Voit sä niinku jättää tuon sun juttus jonnekin? Sitten vain etsimään muuta taas. Mun varmasti pitää mennä 5 kertaa tää talo ympäri ämpäri, eikä silti löydy mitään. Niinkö mä en ymmärrä, mihin voidaan mukaan piilottaa tyyliin 6 ihmistä tähän asuntoon, jos ei saa edes mennä makkariin piiloon. Minulla on enää paljon aikaa, kuulen tyttöjen laskeman kauempana. 83, 84, 85. Parempi vain piiloutua pensaaseen, sen pitäisi pitää minut piilossa. En usko, että edes kuulisivat minun kulkevan heidän ohitseen. Kun kyykistyn mennäkseni piiloerityisen tuuheaan pensaaseen, kuulen tutun äänen eli kenttini. Sen meni jättää luonin väliin säikädyksestä ja vaan suuni kiljastakseni. Kuiskaa, se olen vain minä. Shh. Hän viittoi minua olemaan hiljaa ennen kuin silittää poskeani. Mitä vittua? Minähän sanoin, että piiloutuisin kanssasi. Mä piiloudun sun kanssa, sä löysit jo piilon ja mun piti vähän niinku tulla tänne. Okei, mutta kiirehdityt alkavat kohta etsimään. 100. Ryhmimme syvemmälle pensaaseen. Herran jumala, ei nyt täällä nyt niin paksu ja puskia oo. Kunnes oksat ja lehdet piilottavat minut kokonaan. Eikä varmaan kuulunut sellaista... Kahdeta rähinää. Huh, tämä mekko on ehkä kaunis, mutta se ei ole kovin käytännöllinen tällaisissa tilanteissa. Se on käytännöllinen muihin tilanteisiin. Okei, nyt lopetetaan. Ehkä voisimme hajantua, oleksemme tehokkaampia. En halua etsiä yksin. Piilossa olijat tykkäävät välillä pelästyttää. Niin, kuulin ääniä puutarhasta. Olen varma, että kaikki ovat piiloutuneet pensaisiin. Haha, aloitetaan täältä. Katsomme toisemme paniikissa Kenttinin kanssa. Se ei ole totta, en ole kovin ovella. Iris ja Melody alkavat siirtää pensaiden oksia sivuun. Ja he lähestyvät vaarallisesti meitä. Tällä kertaa jäämme oikeasti kiinni. Au, ai kamala. Löydetty. Kuka? Aha. Oletko ihan sekaisin, melkein puhkaisit silmäni tuolla oksalla? Ilmeisesti Aleksi ei ollut kovin kaukana. Ai, anteeksi. Luulen varsinkin, että olet vihainen siitä, että löysimme sinut ensimmäisenä. Hehe. Siitä sait totta. Kuulemme tuhannettua nauraa vain muutaman metrin päästä. Ääni kuului tuolta. Voi ei. Mennään. He siirtyvät puutarhaan kauimpaan. Laitaan Aleksin seuratessa heitä laahustaen. Meillä kävi tuuri! Kehotan Kenttiniä seuraamaan minua Instagramissa. Olet oikeassa, emme voi jäädä tänne. Se on liian riskialtista. Riskialtista? Anteeksi, tuli suoraan sotakoulun opeista. Poistun piilostamme niin hiljaa kuin mahdollista Kenttinin seuratessa kannoillani. Niin sotakoulu, termi huises. No niin, niitä löydettävä parempi piilopaikka nopeasti. Mä en nyt tiedä, mistä me semmonen löydetään.
Mennään siihen samaan piiloon, missä Aleksi oli, koska se on jo käyty, niin eihän siellä enää, voi olla ketään, koska... Niin. Pakko myöntää, ettei minulla ole paljon ideoita, joita mennään ton Iiriksen sänkyyn. Minusta on vähän kiusallista piiloutua tytön makuuhuoneeseen. Se on vain makuuhuone, älä näe sitä tytön makuuhuoneena, kunhan se nyt vaan, että me ei johonkin sen alusvaatteiden sekaan, niin it's good, fam. Yllättäen kuulemme keskustelua huoneen ulkopuolelta. Hiljaa! Meillä ei ole aikaa mennä muualle, mennään piilouduttava tänne! Miksi me piiloutuisin vaatekaappiin? Ai sä haluut taas mennä kaappiin? Se on niin näkyvällä paikalla, että sä mietit heti. Niin siinä ei ole ovea. Iiriksen melodin äänet lähestyvät vaarallisen nopeasti. Luota minuun, tule. Kentin ottaa minua kädestä kiinni ja vie minut kaappiin. Joten johon yritetään piiloutua niin hyvin kuin pystymme laatikoiden ripusten takkien taakse. Yllättäen ovi aukeaa juuri kun olemme ehtineet piiloamme. Jähmytyn paikallani sydäntä hakaten. Ei kukaan ole huonossa, Iiris, uskon, että kaikki kunnioittavat päätöstäsi. Well, damn! Me ei ole kunnioittavia ihmisiä. Olet oikeassa, mennään etsimään muualta. Kahden takin välistä näen heidän lähestyvän huoneen ovea uudelleen. Samalla kuulemme pienen ilmoitusäänen, Iiris sai kai sähköpostin jotain sellaista. Hän käytyy välttämättä ja menee tietokoneensa luo. Voi paska! Tuletko, Iiris? Juu, ihan hetki vain. Hän ottaa muutaman askeleen tuotteen vaatekaappia tarkkaavaisesti. Pidetään hengitystäni liikumattomana. Tunnen kenttin kiertävän kätensä olaneni vaatekaapin pimeydessä. Are you trying to murder me? Vaikka tunnelma onkin epämukava hänen kanssaan piloutumassa on jotain jännittävää. Meidän välillä on sexual tension. Onneksi me Iiris myöntyy lopulta seuraamaan melodia. Hän kirjoittaa tämän tietokoneellaan ennen kuin lähtee huoneesta. Se kirjoitti sinne jotain silleen, mä näin teidät, sit se on kuullut kauhuleffaskenaario, ja me ollaan silleen, iik! Pysymme liikkumattomina kenttäni kanssa muutama sekunnin, jonka aikana kuulemme ainakin 10 lisää ilmoitusääntä. Oho, poistamme lopulta vaatikaapista. Saanko mä katsoa, että mitä siellä on? Kuka näille kirjoittaa noin paljon? Ei mitään tietoa. No parempi olla katsomatta. Asia kiinnostaa minua. Ai, mä haluan katsoa niin paljon. Voinko mä katsoa? En mä voi tehdä niin Iiriksellä. No mä tiedän, mutta kun mä niin haluaisin. Haluaisin vain vielä kanssa, hän ei saa koskaan tietää. Ole hyvä vain minä enää ja katsoa. Lähestyin tietokoneen antajan tunnin, se oli vallan. Eikä tietokone vaatii salasanaa. Iiris kirjoittu ulos huolisesti ennen kuin huoneesta lähtöä. No hyvä. Mitä toi? Voipas! Ei. Sinne meni meidän ystävyys. Mä en yhtään tiennyt, että siihen tarvii salasanan. Voi paska. En voi uskoa, että menette tietokoneellani. Mä olisin vaan mennä YouTubeen. Minä olen varmasti valkoinen ihminen nainen. Kuin lakana en voi kieltää asiaa käteni, niin on edelleen näppäimistöllä. Tietokone piti outoa ääntä. Hän olisi varmistaa, että se on kunnossa. Kentin pelastaja, niin minun on kiitettävä häntä tästä seksillä. Ne ovat vain ilmoituksia, ei mitään sen erikoisempaa. Iiris katsoo lukittua näyttöä. No ei se mitään. Kentin on maailman pelastaja. Antakaa sille Nobelin palkinto tai semmoista. No ei se mitään, että sutkivat mitään, se on tärkeintä. Antaako se meidän mennä tästä näin helposti? Huhhuh. Hän mutta äänen sanoo nopeasti. Kuvitteliko vai käyttäytyykö hän oudosti tänään? Sillä on selkeästi jotain salaisuuksia. Kuulemme ilmoittaa sinne koko sen ajan, kun poistumme huoneesta. Yik! No mennään löydetään muutama henkilö. Odottaa sinne voitte ottaa juotavaa ja alkupaloja keittiöstä. Tarkoitan, että voimme ottaa syötävää jääkaapista. Kenen teidän pitää vielä etsiä, että hän on vihainen meille siitä, että olemme huoneessa, niin me kysytään toi. En ole, ei sulut mikään suuri asia. Okei. Okay. No minä täytyy mennä ottamaan melodia, nähdään pian. Okei. Okay. Kuvitteleko vaan vai tiva, tapahtuiko äsken jotain todella outoa? Olen samaa mieltä. Ehkä se vaan käyttäytyy niin, koska jos se olisi ollut ihan vitun trigger, se olisi ollut selkeää, että se ei halua, että me tiedetään, kuka sillä lähtee viestiä. Olen samaa mieltä. Mä niin tiedän, että se otan jenskää meneilleen. En ole koskaan ennen nähnyt Iiristä noin vihaisena. Ja sekuntissa, eikä hän oli yhtäkkiä taas oma itsensä. Siinä oli kyllä jotain omituista. Ihan kuin hän olisi pelännyt, että saamme tietää jotain. En oikein tiedä. Kyllä mä tiedän. Älä nyt sano tuommoisia tyhmiä juttuja. Tule, mennään hakemaan jotain juotavaa. Täällä ne rakastaisivat ovat Aleksi! Aiotko jo olla hiljaa? Ei täällä ole muita. Olette siis samassa piilopaikassa. Nyt riittää. Joku saattaa tulla minä hetken. Violet, tuletko sekin hakemaan juotavaa? Juu, Iiris sanoi, että voimme ottaa mitä haluamme, mutta en kehtaa. Tämä on tätä kruisailua. Ei hätää, minä huolehdin kaikesta. Mitä sinä haluat? Mehua, limonadia, bolia? Mehu. Minä ottaisin nappia sinne mehua. Kiitos.
Minä kaadan sinulle juotavaa, ne mitä sinä haluat, ottaisi mieleen limonadia, kiitos, vai bolia. Mä haluan limonadin, kenttinin täyttössä lasi, niin muitakin alkaa ilmestyä keittiöön. Siinä heitä nyt on. Tällä alkaa olla hieman tukahduttavaa. Mutta onneksi meidän tarvitsee tukahtua, vaan kiitos, että katsoitte. Meillä oli todella jännittävä jakso tänään. Tai no, en tiedä, oliko tämä jotenkin jännittävä. Mutta ainakin me tiedetään sen verran, että Iiriksellä, just Iiriksellä, on jotain salattavaa. Sen sellaisella DM:llä. Ja nyt mäkin sain ilmoitusviestin. Onko mulla jotain salattavaa? Kuka niissä koskaan tietää? Nähdään ensi jaksossa. Moi moi!